Hyvä. Tervetuloa Edison Lempi, Lupo, Liidia, Liina ja Olga. Kiitos. Kiitos. Kiva, että olette täällä tänään. Xenia on vähän sairaana, joten tänään minä olen Xenian sijainen. Ja tervetuloa. Kiitos. Meidän teema on edelleen migri. Viime viikolla aloititte Xenian kanssa vähän tästä teemasta. Ja nyt tänään me jatketaan samalla teemalla migri, eli maahanmuuttovirasto. Viime viikolla Xenia kysyi, että voiko migristä ostaa maitoa? Ei voi. Ei, ei voi. Se oli hauska ei. Kysymys. Ei voi ostaa maitoa. No, täytyykö migriin varata aika? Voi varata, voi joo. Varata. Kyllä, täytyy varata aika, voi varata ajan. Hmm. Yleensä täytyy varata aika. Tai voi olla, että voit mennä ilman ajan varausta. Joo. Riippuu missä asut tai mihin migriin menet. No, Edison, mitä migri tekee? Miksi menet migriin? Jos tarvitse jotain, niin ensimmäiseksi, jos haluat rekisteröidä migrissä. Kyllä. Jos haluat rekisteröityä, olet juuri tullut Suomeen ja haluat rekisteröityä migriin, ja. Kyllä, ja. Niin silloin menet migriin. No Lempi, mitä muuta migrissä voi tehdä? Migri siellä voi tehdä ensimmäiseksi menee naimisiin. Voiko mennä naimisiin? Ehkä voi rekisteröityä, kun on mennyt naimisiin. Joo, voi rekisteröityä. Joo. Sen jälkeen voi kertoa, että olen mennyt naimisiin. Joo, tästä puhutaan myös tänään. No Lupo, mitä muuta migrissä voi tehdä? No esimerkiksi jatkaa oleskelulupa, jos sinulla on sellainen. Joo. Kyllä. Mitä myös? Jos minä haluan jäädä Suomeen, minun täytyy käydä siinä ja tehdä sellaiset paperit. Kyllä. Ja. Kyllä, täytyy tehdä paperit. Usein sanotaan myös, kirjoitan kohta tähän. Täytyy tai voi, nyt se on korkealla. Täyttää lomake. Joo, lomake. Lomake. Jahas. Täyttää lomake, kirjoittaa paperi, täyttää lomake. Juuri näin.
kyllä. No tässä on nyt jostakin syystä, mulla on tosi huono kontakti hiireen. Odottakaas pieni hetki, mä kokeilen jakaa uudestaan. Meille tulee vielä Liisa mukaan. Otetaan Liisa mukaan. Tervetuloa, Liisa. Ja myös voi mennä migreeni, jos haluatte. Jos haluat hakemus Suomen kansalaisuutta tai oleskelulupa. Kyllä, kyllä. Ja. Ihan totta. Juuri näin. Tai turvapaikan haike. Kyllä. Ja tämä on myös tänään. No tuossa slaidissa lukee, että englanniksi tässä lukee nyt home, I want to apply after applying permits and citizenship. Mut Migrin sivu on myös suomeksi. Lydia, mikä olisi, kun on koti, tiedätkö mitä Migrin sivulla lukee? Anteeksi. Mitä sinä sanoit? Anteeksi. Ei mitään. Puhutko Lydia englantia yhtään? Joo, puhun joo. Okei. Okay. Tiedätkö, miten sanoisit suomeksi I want to apply? Mä haluan hakea. Kyllä, haluan hakea. Haluan joo. hakea. Ja näin lukee Migrin sivulla. Haluan hakea. No sitten olisi... Kun olet jo hakenut, niin hakemisen jälkeen, after applying, hakemisen jälkeen. Nyt se on huonossa kohdassa, mä en tykkää, mutta minun hiirellä on huono kontakti. Ehkä koskaan tekstit tuossa. No sitten, mikä olisi... tuo permits and citizenship, kuka tietää? Mitä? Permits and citizenship, mikä se olisi suomeksi? On kansalaisuus, I think. Kansalaisuus, kyllä. Viime viikolla Xenian kanssa puhuitte myös kansalaisuudesta. Permit, lupa. Oleskelulupa. Oleskelulupa. Kansalaisuus. Permits, luvat. Residence permit, oleskelulupa. Residence permit, lupa. Oleskelulupa. Se on vähän pitkä sana, mutta tarkoittaa lupa asua, olla maassa. Yritän kirjoittaa, jos saan kontaktin nyt tähän. Kiireen sen verran, että jaha, nyt se on tuolla, nyt se on tuossa, mutta en saa kontaktia hyvin. No, tuossa. Luvat ja kansalaisuus. Luvat ja kansalaisuus. No, services. Liina, tiedätkö, mitä olisi services? Anteeksi, en puhu englantia. Okei, ei mitään. Se olisi palvelut. Palvelut. Joo. Oletko sä, Liina, käynyt Migrissä? Joo. Mitä sinä teit Migrissä? Mä vaihdin mä uudet passit. Se on vanha ja mä hain uudet passit. Okei, ja hait uudet passit. Oliko pitkä jono? Mä, ei. Se kestää 2 tuntia, ei. Okei. Okei, ihan ok. Ei pitkä jono. Joo. Mitä tarkoittaa jono? Lupo, tiedätkö, mikä on jono? Like line, right? Kyllä. Line. Mitä ihmiset tekevät, kun he ovat jonossa?
No, odottavat. He odottavat, kyllä. Se on jono, kun on monta ihmistä seisoo peräkkäin. Mä laitan vaikka tästä. Uh-huh. Jaan täältä whiteboardin ja vähän piirrän tikkuukkoja tänne. Monta ihmistä. Mm-hmm. Olen hyvä piirtämään. Joo, katsotaan vielä kuinka monta ihmistä. On myös koronan takia on turvaväli. Ainakin 2 metriä. Joo, ainakin 2 metriä turvaväli. Joo, ja tämä, kun jos täällä on, mitä odotat, voi olla kaupassa. Joo. Haluat maksaa. Siellä on kassa. Ja sinä odotat. Tämä on. Kaikki ovat iloisia. Tämä on jono. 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 Kyllä. Ja ihmiset jonottavat. Jonottavat. Jonottaa. Kyllä, jonottaa. Ja he odottavat. Ihmiset odottavat omaa vuoroa. Omaa vuoroa. Ihmiset odottavat omaa vuoroa. No, jos sinulla on varattu aika, voi olla, ei tarvitse jonottaa. Joo, ei jotain. Mutta jos ei ole aikaa, sitten odotat omaa vuoroa ja jonotat. Mm. Liina sanoi, että hän odotti 2 tuntia Migrissä. Mm. Liina, mitä ajattelet? Oliko pitkä aika, lyhyt aika, sopiva? Se oli melkein pitkä aika, mutta se sopiva meille. Koska mä en ehdimme varaajan aikaisemmin. Mä menimme suoraan. Joo, siellä. Kyllä, ja menitte suoraan. Missä kaupungissa, Liina, kävit? Tampereella. Tampereella, okei. Okay. Ja 2 tuntia. Ihan on pitkä aika, mutta ok, koska olen kuullut, että Migrissä on olleet tosi pitkät jonot. Joo, kyllä. Jos haluat varattua aika, se kestää monta kuukautta, mutta menimme suoraan aikaisemmin ja saimme aikaisin siellä. Mm, kyllä, hyvä juttu. Hyvä niin. Yeah. Okei. No nyt laitan tämän kuvan pois, jonokuvan. Mm-hmm. Ja mennään takaisin tänne. Nyt näet taas tekstin myös, mitä puhun. Mm-hmm. No sitten me puhuttiin jo oleskelulupa. Oleskelulupa. Mm-hmm. Millainen oleskelulupa voi olla? No, jatkolupa, joo. Jatkolupa voi olla? Pysyvä ja ensimmäinen, joo. Minä muistan. Kyllä. Pysyvä. Pysyvä. Mm. Muistan, että ainakin lupoja Lempi oli Xenian kanssa tunnilla, oli pysyvä oleskelulupa ja määräaikainen. Joo, varmasti. Lupo, mitä tarkoittaa määräaikainen? Vähän aika, lyhyt aika. Joo. Kyllä. Vähän aikaa,
on lyhyen aikaa lyhyen. Voimassa. Joo, täällä niin. Oli sana olla, oho, olla voimassa. Olla voimassa. Nyt on todella outoa. Nyt näin. Hyvä. Tuli takaisin. Täällä olla voimassa. Olla voimassa. Mm. Eli ei ole vielä vanha. On ok. Oleskelulupa ja myös passi on voimassa tietyn ajan. Siellä on päivämäärä, milloin passi menee vanhaksi. Mm. Kuinka monen vuoden passi sinulla on? Kuinka monen vuoden passi? Viiden vuoden. 5 vuotta. Joo. Onko kaikilla 5 vuotta? 5 vuoden passi. Joo. 3 vuotta. 3 vuotta. Mm-hmm. 3 vuoden passi. Minulla on myös 5 vuoden passi. Mutta muistan, kun joskus Suomen passi oli 10 vuotta voimassa. Mutta nyt ei enää ole, on 5 vuotta voimassa. Mm. Mut 5 vuoden välein passi täytyy uusia. Tämä oli myös mitä teet uusin passin. Myös uusin oleskeluluvan, uusin työluvan. Mitä uusit? Edison, jos sinulla on pysyvä oleskelulupa, täytyykö se uusia? En täytänyt. Joo, ei tarvi. Ei tarvitse. Se on voimassa aina. Mm. Joo, se on voimassa aina. Ehkä kortti täytyy uusia. Ehkä joo. Kortti. Joo. Uusia. Joo. Mm. Näin minä kuulin. En tiedä. En ole ollut koskaan Migrissä itse. Ehkä täytyy mennä kylään Migriin. Okei. Sitten katsotaanpa. Seuraavaksi puhuitte, onko sulla Suomen kansalaisuus? Onko sulla Suomen kansalaisuus? Onko teillä Suomen kansalaisuus? Minulla ei ole. Ei ole. Ei ole, sanoi Liina ja Lupo. Edison, onko sulla Suomen kansalaisuus? Ei ole tällä hetkellä. Ei tällä hetkellä, ei vielä. Lempi, onko sulla? Ei ole vielä. Ei vielä. Lidia, onko sulla? Ei vielä. Ei vielä, okei. Okay. Kaikki ehkä, ei vielä. Ehkä joskus. Ehkä joskus, jos haluat ja tarvitset. Kuinka kauan täytyy asua Suomessa, että voi hakea Suomen kansalaisuutta? 4 vuotias. 4 vuotta. Joo, 4 vuotta. Kysyin, kuinka kauan, kirjoitan, kuinka kauan täytyy asua Suomessa, että voi hakea Suomen kansalaisuutta. No, mitä kieliä täytyy puhua? Ruotsi tai suomi. Suomi. Ruotsia tai suomea. Ruotsia tai suomea. Niin täytyy. No täytyykö tehdä historiatesti? En tiedä. Kielitesti.
Kielitesti. Oh, kielitesti, joo. Joo, mutta ei historiatesti. Ei. Ei tarvitse tehdä historiatesti. Onneksi. Joissain maissa täytyy tehdä historiatesti. Täytyy tietää maan historia. Suomen historia. Sinun pitää tietää Suomen historia. No voit, mutta ei kansalaisuuteen. Ei tarvitse tehdä testiä. Mutta totta kai on hyvä tietää. On hyvä tietää. Ainakin vähän. Joo. Joo. Okei, no sitten oli kysymyksiä, minkä maalainen olet, eli minkä maan passi sulla on? Mä olen suomalainen, mutta mä en asu Suomessa. Tiedättekö, mistä mä asun? En tiedä. Ei. Ruotsissa. Asun Ruotsissa. No, minä en tarvitse oleskelulupaa Ruotsiin, koska on myös EU-maa, Euroopan unionin maa, niin en tarvitse oleskelulupaa Ruotsiin. Mutta jos mä haluan uusia mun passin, menen täällä Suomen suurlähetystöön, joka on Tukholmassa. Aha. Tai totta kai voin myös uusia passin Suomessa. Okay. No, Edison, minkä maalainen sä olet? Mistä olet kotoisin? Mä kotoisin Kongosta. Kongosta, okei. Mm. Olet kongolainen. Joo, mä oon kongolainen. Kuinka kauan sä olet asunut Suomessa? 2 vuotta. 2 vuotta, okei. Hyvä. Entä Lempi, minkä maalainen sä olet? Mistä olet kotoisin? Puhuttotaako vai ei? Voit sanoa mitä haluat, ei tarvitse sanoa. Aha, jo kyllä. Mä olen filippiiniläinen. Joo, filippiiniläinen. Okei, okay. Olet kotoisin Filippiineiltä. Joo. Ei tarvitse puhua totta. Hyvä Lempi, kun kysyit, kiitos. Ei tarvitse puhua totta täällä. Voi, tärkeää on, että puhut suomea. Joo, kyllä. Tärkeää, että puhut suomea. Onko totta tai ei, niin ei haittaa. Entä Liina, mistä sä olet kotoisin? Irakilainen. Olet Irakista kotoisin. Olet irakilainen. Joo. Joo. No entä Lidia, mistä sä olet kotoisin? Keniasta. Joo. Hei vau, meillä on tosi paljon eri maita täällä. Nyt en ole kysynyt vielä Liisalta. Hei Liisa. Liisa, kuuletko minua? Mitä? Liisa, mistä sinä olet kotoisin? Minä olen kotoisin Ghanasta. Ghanasta? Kuulinko oikein? Ghanasta. Ghanasta. Kiina. Kiinasta. Thaimasta. Thaimasta. No nyt mä kuulin. Anteeksi, oli niin hiljaa, että en kuullut. Thaimaasta, okei. Okay. No entä Lupo, mistä sä olet kotoisin? Minä olen venäläinen. Okei, okay, olet venäläinen. Joo. Hei vau, meillä on ihan eri maista kaikki. Joo. Joo. Kyllä, täällä tänään. Näin on. Hyvä, nyt yritän taas saada tämän. Tänään minun hiiri on hyvin, hyvin huono. Minä en näe hiirtä ollenkaan. Ja kun en näe, missä hiiri menee, en tiedä, mitä teen. Otetaan
tuolta vaikka nyt piirustukset pois ja yritän saada vielä ei. Nyt herätys tietokone. Mun tietokone nukkuu. Sun tietokone nukkuu? Joo. Mun tietokone nukkuu. Ja nyt vaihtui slide ainakin, mutta mulla on vielä paljon täällä. Otan uudestaan, jos toimii nyt paremmin. Okei, no usein Mikri kysyy, no voi olla, että naapuri kysyy myös, että miksi muutit Suomeen? Mikri kysyy Suomeen tulon peruste. Voit nähdä tällaisen. Se on sama kuin miksi. Miksi tulit? Työn perusteella, perhesyyt, sinulla on perhe Suomessa, olet vaihto-opiskelija, eli tulet opiskelemaan ehkä yksi vuosi, kaksi vuotta Suomeen. Turvapaikan hakija, jos kotimaassa on esimerkiksi sota, mutta vielä et ole pakolainen, voit olla hakea turvapaikkaa. Sama sana, hakea turvapaikkaa Suomesta. Ja kun sinulla on lupa, jos olet turvapaikan hakijana tullut, voit saada myös pakolainen statuksen. Kaikki vähän erilaisia. No yksi sana myös, jonka haluan tänne kirjoittaa, on maahanmuuttaja. Oletko sä tullut ammattilaisena Suomeen? Joo, kyllä. Jalkapalloammattilaisena Suomeen. Joo, oletko tullut jalkapalloammattilaisena Suomeen, eli työn perusteella. Se on sinun työ. Eikö? Se on sinun työ. Jos olet urheilija ja tulet Suomeen. Anteeksi, onko maahanmuuttaja on sama kuin maastamuuttaja? No, ei ihan. Aha. Ei ihan, koska minä olen, te kaikki olette, jos asut Suomessa nyt, voit olla maahanmuuttaja ja maastamuuttaja. Aha. Minä olen myös maahanmuuttaja Ruotsissa. Aha. Maahanmuuttaja Ruotsissa. Mutta Suomessa katsotaan, että ahaa, menin pois Suomesta. Minä olen maasta muuttaja. Ah, jos minä asun Suomessa, minä olen maahanmuuttaja. Yes, kyllä. Okei. Okay. Ja minä ymmärsin. Aha. Mutta silloin sä olit Venäjältä kotoisin, niin jos lähdet Venäjältä, niin olet maasta muuttaja. Joo. Ymmärsin. Mm-hmm. Joo, kyllä. Ja siellä on tuo sana muuttaa maahan. Mihin? Mm-hmm. Minä muutin Ruotsiin yksi vuosi ja kuinka monta kuukautta? 5 kuukautta sitten. Mm-hmm. 1,5 vuotta. 1,5 vuotta, noin. Joo. Muutin Ruotsiin. Mihin? Muutin Suomeen. Muutin Suomeen. Tai tulin Suomeen. Suomeen. Joo.
Ja tässä sanassa meidän teema oli maahanmuutto. Maahanmuutto. Virasto eli mikri. Virasto on vähän sama kuin toimisto. Vähän sama kuin toimisto. Toimisto. Joo. Vähän sama. Mm. Niin kolme sanaa. Maahanmuutto, virasto. Mm. Maahanmuutto, virasto. Joo. Okei. Nyt tehdään vielä yksi treeni ennen kuin lopetetaan. Nyt taas. Rakas tietokone, toimi nyt. Hän ei halua toimia, mutta nyt toimi. Nyt toimi. Mä en tiedä, mikä ongelma on. On sunnuntaina. Hän haluaa lupaa. Kyllä. Ja sunnuntai ja kaunis päivä. On kuuma, aurinko paistaa. Ei tietokone halua olla töissä tänään. Niin se haluaa olla töissä. Joo. Okei. Otan tämän vielä pois. Ja kysyn näin. Mitä menet tekemään mikriin? Tai kaksi kysymystä. Mm-hmm. Mitä käyt tekemässä mikrissä? Ja nyt te tiedätte, te puhuitte jo, minä menen mikriin. Haen oleskelulupaa, haen jatkolupaa, menen. Mitä menet tekemään? Lempi, mitä menet tekemään mikriin? Mä menin tekemään mikriin. Pussuvamaan ja jatkuvamaan Suomessa. Joo, voit sanoa näin. Menen hakemaan pysyvää oleskelulupaa. Menen hakemaan pysyvää oleskelulupaa. Tai matkustuskirja. Joo, voi olla. Matkustuskirjaa. No Edison, mitä sä menet tekemään mikriin tai käyt tekemässä? Mä käyn siellä tekemässä hakea kansalaisuutta, Suomen kansalaisuutta. Kyllä. Menen hakemaan Suomen kansalaisuutta. Kyllä. Ja voi olla, tuleeko muuten, minä en tiedä, kuka tietää, tuleeko, kun saat Suomen kansalaisuuden, mihin passi tulee? Mika? Vai haetko sitten vasta passia? Ja kun sinulle tulee ehkä paperi kotiin, minä en tiedä. Kotiin. Tulee paperi kotiin, mutta haetko sitten vasta passia? Ei. Passi tulee heti? Joo, tulee. Okei. No, Liina, tiedätkö, sitten kun olet saanut ensimmäisen passin ja haet seuraavan, niin mihin menet? Et mene enää mikriin. Mistä haet, jos sinulla on Suomen passi? Anteeksi, voisi pyytää yhteen kolmeen. Voin toistaa. Kun sinulla on Suomen passi ja sinun täytyy uusia passi, et enää mene mikriin,
mihin sinä menet? Menin Suomen suurlähetys. Joo, voi olla, jos asut ulkomailla, niin kuin minä. Mutta Suomessa, mihin menet? Migriin. Ei tarvitse enää. Mulla ei ole idea, en tiedä. Mä luulen poliisiin. Poliisille, kyllä. Sen mä tiedän. Mutta ymmärrän, Liina, että sinä et tiedä vielä. Mut joo, nyt tiedät. Ei nyt tiedät, että kun sinulla on. Joo, menen hakemaan Suomen kansalaisuutta. Tai menen, nyt kirjoitan sen passin. Menen uusimaan passin ja poliisiasemalle. Menen uusimaan passin poliisiasemalle. Joo. Mm-hmm. No, mitä vielä, Lupo? Mitä menet tekemään Migriin? Vai mitä käyt tekemässä? No, jatkaa jotakin. Oleskelulupa ainakin. Esimerkiksi opiskelulupa. Joo, opiskelulupa, ehkä. Kyllä, voi olla oleskelulupa, joo. Ja mitä vielä? Jos sinä olet pakkalainen, joo. Kyllä, voi olla. Status muuttuu. Joo, status muuttuu. En tiedä vielä. Paljon erilaisia asioita virastoissa. Joo, varmasti. Kyllä. Mitä menet tekemään? Mitä käyt tekemässä? Mitä menet tekemään? Mitä käyt tekemässä? Rekisteröityä oli yksi sana ihan alussa. Kirjoitan sen vielä. Menen rekisteröitymään. Menen rekisteröitymään Migriin. Tai käyn rekisteröitymässä Migrissä. Okei. Teema on ehkä vähän vaikea, en tiedä, mutta tärkeä. Mutta nämä samat voit sanoa, menen tekemään tai käyn tekemässä. Kysyin alussa, että voiko Migristä ostaa maitoa. Te sanoitte, että ei voi mennä Migriin ostamaan maitoa. Ei voi. Mutta menen ostamaan maitoa. Menen mitä tekemään? Ostamaan maitoa. Tai käy. Ostamaan maitoa. Ja nyt kysyn teiltä vielä, että nyt kun meidän tunti loppuu, niin mitä sinä menet tekemään tai käyt tekemässä vielä tänään? Lidia, mitä sinä menet tekemään, kun tunti loppuu? Menen katsomaan televisiota. Okei, menet katsomaan televisiota. Oletko kotona? Joo, on. Joo. Olet kotona illan ja katsot televisiota. Joo. No Lempi, mitä sinä menet tekemään, kun tunti loppuu? Tunti loppuu menee metsään hakemaan sieniä. Sinä menet metsään hakemaan sieniä. Joo. Okei. Hyvä juttu. Kyllä. Menen katsomaan telkkaria
menen metsään hakemaan sieniä. Sieniä. Hyvä idea. Kuulostaa hyvältä. Joo. Liina, mitä sinä menet tekemään, kun tunti loppuu? Kun tunti loppuu, menin tekemään valmistamaan ruoka huomenna, koska mulla on koulu huomenna, pitää valmistaa tänään ruoka. Joo, kyllä, sulla on koulu tänään huomenna ja kyllä, voit sanoa valmistaa, voit sanoa valmistamaan ruokaa, ihan ok. Mä kirjoitan, menen laittamaan ruokaa. Menen laittamaan ruokaa, koska huomenna on koulu. Joo. Mulla on sama ajatus. Minä menen laittamaan ruokaa lapsille. Lupo, mitä sinä menet tekemään, kun tunti loppuu? No, menen seurustelemaan ystävän kanssa. Ja. Joo, tosi hyvä. Voit sanoa seurustelemaan. Ja tai seurustelemaan. Voit sanoa myös juttelemaan. Aha, keskustella, juttella. Mm-hmm. Joo. Menen tapaamaan kaveria. Menen katsomaan kaveria. Menen katsomaan ystävää, kaveria. Mutta seurustelemaan sopii myös. Kaikki käy. Okei. Okay. No entä keneltä en ole vielä kysynyt? Kysyinkö Liidialta? Liidia, mitä sinä menet tekemään? Minä vastaan. Katsomaan telkkaria. Anteeksi, no. Vastasit jo. Edison. Edisonilta en ole kysynyt ja Liisalta. Edison, mitä sä menet tekemään? Kun tunti loppuu, mä menen katsomaan Ingridin valioliikana matsi. Jaha, mihin sä menet katsomaan? Mä katson se televisiosta. Okei, valioliigan matsia. Kuka pelaa? Chelsea vastaa Tottenham. No niin, hyvä. Hyvää matsia. Hyvää matsia sulle. Onko sulla karkkia ja sipsiä? Ei, mä katson se. Joo, mulla on, mutta mä katson se taas taana kotona. Okei, hyvä. No sitten vielä Liisa, mitä sä menet tekemään? Minä tekemään mukista. Treenaamaan ykiin, niinkö? Naksan luki. Kesä luki. Sitä ei vielä. Nyt mä en Liisa saanut. Sanotko vielä? Tai voitko kirjoittaa tuonne chattiin? Mitä menet tekemään? Minä hakemään Suomen kansalaisuutta. Okei. Okay. Ja menet treenaamaan ykitestiin. Niinkö? Joo, menet harjoittelemaan ykiin. Opiskelemaan suomea. Joo, minä opiskelen suomea. Joo, menen opiskelemaan lisää suomea. Menen opiskelemaan lisää suomea, että voi mennä ykitestiin ja sitten voi hakea Migristä Suomen kansalaisuutta. Hyvä. Ja. Hei, kiitoksia teille kaikille. Oli kiva jutella Migristä tänään. Nyt toivotan teille mukavaa iltaa. Kaikille. Minä menen laittamaan ruokaa lapsille. Lapsille. Kiitos. Mukava päivä jatkoa. Samoin. Moikka.
Mäkin. Niin,